Metsäharju Tiimström Pori Lohja. Kiitoksia Miko. Ensimmäinen vertailu. Kiitos, kiitos. Pyydämme kilpailijoita vertailualueelle. Vertailualueelle. Numerojärjestykseen alkaen numerosta 1. Hyvä kuku! Jenna, kääntäisitkö kilpailijat numerojärjestykseen? Hyvä
Hyvä Gustav! Ja aloitamme vakuumiposeerauksella, eli vakuumiposeeraus. Kiitos. Voitte rentoutua ja jatkamme anatomisella näkymä edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Hyvä Samuel! Ja näkymä edestä. Jatkamme pakollisella tuplahauikset edestä. Hyvä Gustav! Rinta sivulta. Juuri noin, hyvä yleisö. Antaa vähän kannustusta. Hei, SM-titteleistä kuitenkin tapellaan, joten kantikaa vaan ääntä siellä. Tuplahauikset takaa. No niin, ja sitten vähän puristusta, arvon herrat. Ja antakaa se aplodit tälle. Noin, vielä jaksaa. Ojentaja poseeraus. Vakuumiposeeraus. Vatsalihakset ja reisi. Klassinen poseeraus. Kiitos kilpailijat ja otetaan pose down. Mutta silloin kun kilpailu alkaa olemaan verissä ja sitä haluaa kilpailla tosissaan. Tietenkin kaverit on tehnyt hyvin lahjakortin siitä. Ja tsemppipuheet päälle, antakaa oikeesti raikuvat aplodit. Tästä se lähtee!
Hän on täällä tänään Classic Fysiik 16-11-vuotiaiden sarjan voittaja Mauri Akanen, Team Moon by Luja. Onneksi olkoon. Kuudenneksi pistein 89 sijoittuu kilpailija numerolla 7 Juuso Junnila, Team JP Raahe. Ja viidenneksi pistein 69 sijoittuu kilpailija numerolla 4 Uuno Silvenoinen, Team Piranti Sport Joensuu. Neljänneksi pistein 48 sijoittuu kilpailija numerolla 2 Miko Laaksoharju, Team Strong Bari Lohja. Ja Suomen mestaruus pronssi menee tasapistein neljännen kanssa, mutta enemmän korkeampia sijoituksia saaneena. Pistein 48 kilpailijalle numerolla 6 Gustav Perttilä, Team Carboni Tampere. SM-hopeaa pistein 33 menee kilpailijalle numerolla 3 Samuel Suutari, Team Carboni Lahti. Ja Suomen mestaruus ja kulta pisteen 24 menee kilpailijalle numerolla 5 Sasu Räty, Team JP Oulu. Ja Suomen mestari, annetaan raikuvat päivän ensimmäiset SM-aplodit kyllä tässä, hieno porukka, top 6 sijoituksineen. Kiitoksia, sijoitukset 6, 5 ja 4. Jätetään top 3 vielä lavalle. Kiitoksia hienosta suorituksesta. Ja sitten vielä vilkaisu top 3 mitalisteihin vuosimallia 2023. Ja onnittelut pronssia hopeamitalistille. Jätetään vielä hetkeksi Suomen mestari lavalle nauttimaan paras valoista. Ja tässä hän on! Päivän ensimmäinen Suomen mestari, hei! Ottikaa saikuvat aplodit! Sasu Räty, JP Oulu! Jatkamme pakollisilla tuplahauikset edestä. Rinta sivulta. Tuplahauikset takaa. Ojentaja poseeraus. Kuumi poserraus. They told me to stop. They told me to quit. They said stay in your place. They said I dream too big. They said I wouldn't make it. They said I was tired. Vatsalihakset ja reisi. They said I'm useless.
They told me to stop praying. They said it can't be done. They said don't even try. They said I'm not lucky. Ja vielä klassinen poseeraus. They called me foolish. They said I can't do it. They called me deluded. They called me stupid. But look at me now. Kiitos kilpailijat. I'm so tired of being here. Suppressed by all my childish fears. And if you have to leave, I wish that you would just leave. Cause your presence still lingers here. Aloitamme neljänneskäännöksillä näkymä edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja vielä kerran käännös oikeaan. Jatkamme pakollisella tuplahauikset edestä. Leveä selkä edestä. Rinta sivulta. Tuplahauikset takaa. Leveä selkä takaa. Ojentaja sivulta. Ja vatsalihakset ja reisi. Ja onhan se tässä vaiheessa taas aplodien paikka ja vähän kannustusta, hei come on! Vaihdamme hieman kilpailuiden paikkoja. Leveä selkä edestä.
rintasivulta. Tuplahauikset takaa. Leveä selkä takaa. Ojentaja sivulta. Ja vatsalihakset ja reisi. Ja sitten otetaan pose down. Hetki aikaa teille hyvä yleisö, nauttikaa raikuisia aplodeja, se on pose down ja mennään. Kiitoksia kilpailijat. Teidän vertailukierroksen oli tässä, nyt pyydän teitä tulemaan tänne lavan taakse aivan hetkeksi valmistautumaan sitten tuloksiin ja palkintojen jakoon. Suomen mestaruus ja kultaa menee pisteen 21 kilpailijalle numerolla 8 Teemu Aho, Team Kultafarmi Kokkola. No niin, sitten pyritään vähän tiivistämään sormesta he kylkeen siihen. Näin on sijoitukset jaettu Classic Bodybuilding 20-23-vuotiaat. Ja Pulkkinen on vienyt tiimiä sun aivan uudelle tasolle ja Suomen mestari saa itselleen Pulkkinen tiimi asun sitten. Ilman muuta onnittelut myöskin siitä. Ja tietenkin lahjakortin muodossa. Otetaan vielä yksi tuplahauis edestä. Hei, hyvä yleisö. Kiitoksia pronssia. Hopeamitalisti jätetään vielä tämän päivän mestari keskelle nauttimaan hetkeksi parrasvaloista. Toinen Suomen mestari on tässä. Ja sitten kilpailija numero 12, Mesvysi 20-23-vuotiaan Christian Malmsteen, Team Strong Bodyn Lohja. Ja sitten numero 13, Sami Timonen, Team DDF League, Joensuu. Ja sitten numero 14, Henri Niironen, Team Warriors Helsinki. Ja
kilpailu numero 15. Sami Vainikka, Team Uplifting Girls Lappeenranta. Ja näkemä edestä. Vaihdamme kilpailijoiden paikkoja lavatuomarin toimesta. Ja vielä kerran näkymä edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja vielä kerran näkymä edestä. Otetaan vielä kerran kilpailijat lainan viivalle numerojärjestykseen, alkaen numerosta 11. Ja otetaan vielä kerran näkymä edestä. Loistavaa. Kiitos kilpailijat. Finaalikierros oli tässä. Ja SM-kultaa täysin tuomaripistein pisteen 5 menee kilpailijalle numerolla 15. Selin Vainikka, Team Athlete Figures Lappeenranta. Voittajana muassa kunniakirjaa, Vitalia, Fitness Urheilu 30 vuotta kirja, Hulkkinen ilman muuta muistaa tiimiasulla, sekä myöskin lahjakortilla, sekä myöskin Nokko muistaa jokaista jokaisen sarjan voittajaa laatikollisella Nokko-tuotetta, joka voi noutaa Nokko Standilta. Nokko onnittelee. Ja Lilja Savijärvi, Team Bao, Valkeakoski. Ja Maija Kiiskinen, Team Bao, Tampere. Päätuomari, ole hyvä. Kiitos. Jaamme line-upi kahtiin sivuvertailualueille. Ja pyydämme kaikki kilpailijoita ottamaan etuasennon näkymä edestä.
pyydämme 4 ensimmäistä kilpailijaa vertailualueelle. Juuri näin, hyvä yleisö. Nyt jos koskaan kannattaa kyllä kannustaa, koska puhutaan finaaliin pääsystä. Näkymä edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja näkymä edestä. Kiitos kilpailijat, voitte palata paikoillenne. Ja pyydämme 4 seuraavaa kilpailijaa vertailualueelle. Näkymä edestä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja näkymä edestä. Kiitos kilpailijat, voitte palata paikoillenne. Ja sitten Moona Hirvonen, Team Elite Academy Jyväskylä. Tiimi Pevli-tornio. Le but d'une vie c'est de faire l'harmonie. C'est pas ton équipe et ton raccordé. Toutes tes copines noires les connaît. À force de zoner, on les a rôdées. Tu as battu, je perds le fil. Et ta panne, on fait pas de deal. Et ta panne, qui l'on fait pas de deal. Ja seuraava finaalistilmalla 53, Emilia Härkälä, Team Strongbodin Ummela. Seuraava finalisti numero 54, Oona Kaartinen, Team MK Fysiik Tampere. Bye.
tu peux pas changer de forfait, t'ont abandonné. Donc tu mets tes gants, tu mets ton bonnet. Ja sitten Laura Iso, Timi Peolo. Donc tu sors, t'es bon. T'es bien accompagné, ouais, donc c'est bon, c'est bon. Elle a vu tout ton zéro. À partir de là, ouais, tu te casses les dents. Ouais, tu te casses les dents, tu te passes les dents. Tout ça parce que la femme est bonne, les bonnes. Mais toi, tu la frictionnes, les consos s'additionnent. À la fin, c'est qui paye, bah c'est pas elle qui donne. Ja sitten vielä numero 57, Ira Korhonen, Team MK Physique Tampere. Ja näkymä edestä. Kiitos kilpailijat. Finaalikierros oli tässä teidän osalta. Losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. A sign. I wanna
wanna be the greatest. Everybody on their fake shit, I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant, I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and you'll be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some loose shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions. Näkymä edestä. Come on up. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja vielä kerran näkymä edestä. Kiitos kilpailijat. Overall-kierros oli tässä. Jäämme odottamaan tuloksia. Käännös oikealla. Arturi muuten tykkää aplodeista ja kannustuksesta, joten antaa tulla vaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Mennään pakollisiin asentoihin tuplahauis edestä. Ja hei, katsokaa nyt! Come on! Leveä selkä edestä. Rinta sivulta. Tuplahauis takaa. Leveä selkä takaa. Ojentaja sivulta. Vatsa lihakset. Kiitos Arturi. Voitte mennä hetkeksi valmistautumaan vapaa-ohjelmaan. Antakaa vielä aplodit, Arturi.
pitäkää vähän tilaa. Ihan rauhassa. Hieman tilaa, kiitoksia. Numerosta 2. Hän on Mikko Laaksoharju, Team Strongbody Lohja. Samuel Suutari, Team Carboni Lahti. Dan Jöli, Team Evolve Espoo. Gustav Perttilä, Team Carboni Tampere. Erno Halmesmäki, Team Elixir Fysiik Hyvinkää. Uun Silvannoinen, Team Piratti Sport Joensuu. Janne Savolainen, Team JP Helsinki. Reino Huuskonen, Team Greppiit Turku. Sasu Räty, Team JP Oulu. Joonas Sojakka, Sensei Team Jyväskylä. Juuso Junnila, Team JP Raahe. Ja Ossi Voutilainen, Team Physiomaker Kuopio. Tervetuloa arvon herrat, päätuomari ole hyvä. Käännös oikea. Käännös oikea. Käännös oikea. Käännös oikea. Saisinko kilpailijat line-up viivoille? Saisinko vertailu alueelle kilpailijat numero 2, 3, 4 ja 5? Vakuumi poseeraus. Tuplahauis edestä. Rintaposeeraus sivulta. Tuplahauis takaa. Vatsalihakset ja reisi. Kiitos kilpailijat. Voitte palata line-up-viivalle. Saisinko vertailualueelle kilpailijat numero 6, 7, 8 ja 9? Vakuumi poseeraus. Tuplahauis edestä. He's not your everyday on the block. He knows how to work with wood. He's got making his way to the top. He often gets a kind of his rintaposeeraus sivulta. Tuplahauikset takaa. So hard it seems like he's never got time because he writes every note, he writes every line, and I've seen him in work, but not like goes on in his mind, it's like he's gone, it's written in his head. Vatsalihakset ja reisi. Or speaks in a rhyme, and those motherfuckers he runs with the kids that he signed, ridiculous, but not even trying, how do they do this, it's 10%, like 20%. Kiitos kilpailijat, voitte palata line-up-viivalle.
Vakuumi poseeraus. Tuplahauis edestä. Rintaposeeraus sivulta. Tuplahauis takaa. Vatsalihakset ja reisi. Kiitos kilpailijat. Voitte palata lineup-viivalle. Ja ensimmäiseen tuomarivertailuun kilpailijat numero 3, 4, 5 ja kilpailija numero 10. Vakuumi poseeraus. Tuplahauis edestä. Rinta sivulta. Tuplahauis takaa. Vatsalihakset ja reisi. Kiitos kilpailijat. Voitte palata lineup-viivalle. Toiseen tuomarivertailuun kilpailijat numero 2, 11, 13 ja kilpailija numero 9. Saisinko kilpailijat numerojärjestyksen? Vakuumi poseeraus. Tuplahauis edestä. Rintaposeeraus sivulta. Tuplahauikset takaa. Vatsalihakset ja reisi. Kiitos kilpailijat. Voitte palata lineup-viivalle.
Saisinko kolmanteen tuomarivertailuun kilpailijat numero 6, 7, 8 ja 12? Vakuumi poseeraus. Tuplahauis edestä. Rintaposeeraus sivulta. Tuplahauikset takaa. Vatsalihakset ja reisi. Kiitos. Saisinko kilpailijat vielä numerojärjestykseen lineup-viivolle? Team Carboni Helsinki, Antti Rossi, Team Step to Fit Kuopio ja Ville Lehkonen, Team Fit Farm Joensuu. Päätuomari, ole hyvä. Kiitos. Näkymä edestä. Käännös oikeaa. Käännös oikeaa. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Saisinko kilpailijat sivuvertailualueelle? Kiitos. Saisinko vertailualueelle kilpailijat numero 14, 15, 16, 17 ja 18? Tuplahauis edestä. Leveä selkä edestä. Rinta sivulta. Tuplahauis takaa.
vatsat ja reisi. Kiitos kilpailijat. Voitte palata sivuvertailualueelle. Nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it. Gustav Pertila, keep. Hold your breath. We're not turning back. Thank you.
näkymä edestä. Käännös oikea. Käännös oikea. Käännös oikea. Käännös oikea. Saisinko kilpailijat vertailualueelle? Vakuumi poseeraus. Tuplahauis edestä. Rintaposeeraus sivulta. Tuplahauis takaa. Ojentaja poseeraus. Vatsalihakset ja reisi. Klassinen poseeraus. Yksi poseeraus riittää. Kiitos kilpailijat. Voitte vaihtaa paikkoja lavatuomarin johdolla. Tuplahauis edestä. Rintaposeeraus sivulta. Tuplahauis takaa. Ojentaja poseeraus. No nyt kannattaa vielä vähän kannustaa, hei. Se on finaalivertailukierros ja puristusta löytyy. Vakuumi poseeraus. Vatsalihakset ja reisi. Klassinen yksi poseeraus. Ja loppuun postaus! In the course of a December tour in Yorkshire, I traveled for a long distance in one of the pub... We'll be right back.
kuusio kilpailija tarvitaan vielä suuret aplodit. Teidän finaalivertailukierroksenne oli tässä. Kiitos! Kiitoksia kilpailijat. Sitten vaan odottamaan tulla. Kuudenneksi pisteillä 87 sijoittui kilpailija numero 13, Ossi Voutilainen, Team Physiomaker Kuopio. Viidenneksi pisteillä 66 sijoittui kilpailija numero 2, Miko Laaksoharju, Team Strongbody Lohja. Neljänneksi pistein 50 sijoittui kilpailija numero 5, Gustav Perttilä, Team Carboni Tampere. Kolmanneksi pistein 42 sijoittui kilpailija numero 4, Dean Jedi. Team Evolve, Espoo. Toiseksi sijoittui pisteillä 40 kilpailija numero 3, Samuel Suutari, Team Carboni Lahti. Ensimmäiseksi pisteillä 29 sijoittui numero 10, Sasu Räty, Team JP Oulu. Tämän vuoden Classic Music Top 3. Ja onnittelut bronssi- ja hopeamitalistille. Kiitos. Tuoreeseen Suomen mestariin annetaan raikuvat aplodit. Tai voittajan siis. Mun mielestä kaikki on Suomen mestareita. Kiitoksia paljon!